Milava-hankkeen tavoitteena on tukea isien hyvinvointia, osallisuutta ja aktiivista toimijuutta. Me halutaan edistää tasavertaista vanhemmuutta, jokaisen perheen omat erityiset tilanteet ja tarpeet huomioiden. Meidän hankkeessa kehitetään palveluita ja uusia menetelmiä ja me kutsutaan siihen kehittämiseen mukaan ne ammattilaiset ja asiantuntijat, jotka työssään isiä kohtaa. Me myöskin järjestetään tämmöistä räätälöityä koulutusta näille ammattilaisille heidän asiantuntijuutensa vahvistamiseksi. Yksi keskeisimmistä toimista tässä meidän hankkeessa on tämmöiset moniammatilliset työpajat, joihin me kutsutaan kaikki isiä työssään kohtaavat ammattilaiset mukaan kehittämään uusia menetelmiä ja toimintatapoja. Eli siellä yhdessä mietitään, että miten voitaisiin entistä paremmin isiä kohdata ja tukea heidän vanhemmuuttaan ja hyvinvointiaan. Näitä työpajoja järjestetään tämän meidän 2-vuotisen hankkeen aikana sekä Oulussa, Rovaniemellä, Kajaanissa että sitten verkkototeutuksena. Ja sinne on tervetulleita kaikki pohjoisen Suomen alueelta. Eli tervetuloa mukaan meidän kanssa kehittämään yhdessä.